Hei hei! Tervetuloa taas Reikan tietotiistain pariin. Nyt puhun teille vähän verovapaista korvauksista. Oikeastaan tarkemmin sanottuna päivärahoista niiden osalta. Ja vähän yömatkarahoista, ateriakorvauksista ja tämän tyyppisistä. Mitkä on niitä, milloin voisitte näitä maksaa? Eli ihan aluksi pitää lähteä siitä, että mikä se olisi työmatka. Koska näissä korvauksissa aina puhutaan siitä työmatkalta. Eli työmatka on tässä tapauksessa sellainen ensinnäkin tilapäinen. Ei puhuta koskaan siitä kodin ja työpaikan välisestä jokapäiväisestä matkasta, vaan tilapäisestä. Ja sitten se pitää olla tehty työtehtävien suorittamiseksi, että ei sitten ihan vaan huvivuoksi. Ja sitten pitää olla tämmöinen työpaikan, sen normaalin työpaikan, sen varsinaisen työpaikan ulkopuolelle tehty tämmöiselle erityiselle työntekemispaikalle. Eli joku paikka sellainen, mikä ei ole se normaali työpaikka. Ja sitten taas tähän sivulle heti otan sen tiedon, että mitä sitten, jos jotakuta kiinnostaa heti se, että mitä kun ei ole sitä varsinaista työpaikkaa, että ei ole tavallaan sellaista, minne aina joka aamu normaalisti menisi, niin silloin työmatkaksi katsotaan sellainen matka, joka tämä palkansaaja tilapäisesti työsuorittamiseksi tekee asunnoltaan sinne erityiselle työpaikalle. Eli tulee joku tällainen niin sanottu komennus, minne sitten lähdetään sieltä kotoa, niin silloin puhutaan siitä matkasta. Työmatkana sitten taas ei pidetä, niin kuin alussa sanoinkin, niin sitä, kun se palkansaaja lähtee sieltä kotoaan ja menee sinne varsinaiselle työpaikalle. Että jos on vaikka jossakin metallialan yrityksessä, no miksei tietysti ihan toimistossa, ihan missä tahansa sellaisessa paikassa töissä, missä joka päivä normaalisti menee aina sinne samaan paikkaan ja kotoa lähtee, niin se ei ole työmatka. Vaikka me puhutaankin työmatkaliikenteestä, mutta se ei ole työmatka tässä mielessä. Ja sitten samalla tavalla se, että jos on joku komennus, joka kestää sitten vähän kauemmin, ja sieltä tullaan sitten viikonloppuna, tai joskus muun aikana, vaikka keskellä viikkoa käymään kotona, niin sekään ei ole sitten työmatkat. Se rinnastetaan tähän kotoa töihin tehtävään matkaan. No sitten on sellaisia aloja, joissa sitä työpaikkaa joudutaan usein vaihtamaan. Että koko ajan ensin ollaan tuolla ja sitten mennään toiseen paikkaan ja näin. Niin siellä on vähän eri sääntöjä. Että näissä se päivittäinen asunnon ja erityisen työpaikan välinen matka, niin on sitten tämmöisiin matkakustannusten verottomiin korvauksiin oikeuttava matka, jos sillä palkansaajalla ei ole sitä varsinaista työpaikkaa. Niin silloin taas, jos palkansaajalla ei tämän työn liikkuvuuden vuoksi niin ole tämmöistä paikkaa, missä hän vakituisesti niin kuin työskentelisi, niin silloin tämä varsinainen työpaikka, niin se katsotaan, että se on semmoinen muu vastaava paikka. Et vaikka hänellä olekaan sitä varsinaista työn tekemispaikkaa missään, niin jos on esimerkiksi semmoinen joku halli tai joku parakki, rakennus, mistä haetaan esimerkiksi työmääräyksiä tai säilytetään vaikka työasusteita, työvälineitä tai aineita tai jotain muuta sellaista, mikä on tarpeen, kun tehdään sitä työtä, niin silloin tämä paikka, mistä näitä haetaan, niin se on se varsinainen työpaikka. Eli se muodostuu sitten siitä. Mutta sitten, kun voi olla sellainenkin, että Suomessa tai ulkomailla tehdään, eli tavallaan ei pysytäkään täällä rajojen sisäpuolella, vaan mennään tuonne ulkopuolelle, niin silloin myös puhutaan työmatkasta. Mutta siellä on ihan omat säännöt sitten sille verovapaudelle. Ihan samalla tavalla kuin tässä Suomessakin. Käydään ne nyt molemmat tässä läpi. Eli palkansaajalle voidaan maksaa verottomasti myös ateriakorvausta. Ja katsotaan se ateriakorvaus tässä ensin. Eli jos henkilö ei voi ruokailla tällä erityisellä työpaikallaan, kun hän on mennyt jonnekin normaalin työpaikkansa ulkopuolelle, hän ei voi siellä syödä tai sitten siinä välittömästi sen läheisyydessä, niin että työantaja olisi järjestänyt sinne ruokailun. Niin silloin, jos ei ole näitä, eli hän ei voi siinä ruokailla työantajan järjestämässä ruokailussa, niin silloin hänellä on sitten oikeus saada verottomasti myös ateriakorvaus. Ja sitten jos tämä toissijainen työpaikka, niin mietitään, että kun se on joku muu kuin tämän työnantajan vakituinen työpaikka, tai se, missä hän toimii normaalisti,
niin jos se sitten sijaitsee toisella paikkakunnalla tai toisessa valtiossa kuin tämä työntekijän ensisijainen työpaikka, niin silloin puhutaan tämmöisestä toissijaisesta työpaikasta. Eli silloin taas muuttuu käsitys siitä, että mä puhuin tuossa alussa erityisestä työntekemispaikasta, joka oli joku satunnainen komennuskeikka tai joku muu, mutta sitten tällainen toissijainen työpaikka. Niin tämä onkin sitten sellainen paikka, että se on sen työnantajan ihan toimipaikka, mutta ei se, missä tämä henkilö vakituisesti työskentelee. Tälläkin on näissä säännöissä sitten merkitystä. Koska tämä palkansaajan tekemä tämmöinen matka, sen takia, että hän tekisi jotakin työtehtäviä, ja hän menee sinne toissijaiseen työpaikkaan, eli nyt sinne yrityksen toiseen toimipaikkaan, niin se on myös sitten matkustamisen kustannusten ja sitten majoittumisen kustannusten näiden korvausten kannalta niin niihin oikeuttava matka. Eli vaikka se ei olekaan mikään erityinen työpaikka, mutta kun se ei ole se hänen normaali työpaikkaansa, vaan tällainen toissijainen, niin silloin hän saa siitä sitten oikeuden näihin korvauksiin. No, sitten käydään vähän läpi matkavuorokautta. Se on yksi, mikä myös merkitsee. Matkavuorokausi ei ole vuorokausi, se on kyllä 24 tuntia, mutta se lähtee liikkeelle siitä, jolloin tämä matkalle lähtijä, tämä palkansaaja lähtee työmatkalle. Lähtee hän sitten työpaikalta tai asunnolta. Joskushan voidaan lähteä myös asunnolta, jos vaikka lähdetään aamulla aikaisin lentokentälle ja sieltä sitten jonnekin työmatkalle tai junaan tai bussiin, niin ei tarvitse sitä työpaikan kautta kiertää. No sitten se matkavuorokausi sitten päättyy siinä kohtaa, kun tämä palkansaaja palaa sitten jompaan kumpaan näistä paikoista. Ei tarvitse olla se, mistä on lähtenyt. Voi lähteä aamulla vaikka kotoa ja sitten tulla siellä iltapäivällä sitten takaisin sinne työpaikalle. Tai voi lähteä vaikka iltapäivällä työpaikalta ja olla sitten reissussa vaikka parikin päivää ja tulla sitten suoraan kotiin. Mutta se siis alkaa siitä, kun hän lähtee sille reissulle ja päättyy sitten siihen, kun palaa takaisin jompaan kumpaan paikkaan. Ja aina yksi matkavuorokausi on se 24 tuntia. Et jos siitä kuluu enemmän aikaa, niin sitten niitä vuorokausia on enemmän. No, päiväraha nimenomaan lasketaan sitten näiden matkavuorokausien mukaan. Ja päiväraha pitää muistaa, että se on korvaus tämmöistä elantokustannusten lisäyksestä, joka aiheutuu sitten siitä, että ei olla kotona. Mutta päiväraha ei kata niin kuin matkustamista tai majoittumista, että hotelli maksetaan silti tai bussilippu tai lentolippu tai junareissu tai mahdollisesti kilometrikorvaukset, ne ei liity tähän päivärahaan. Päiväraha on vähän niin kuin korvausta siitä, että ne elantokustannukset lisää, kun pitää esimerkiksi käydä vaikka illalla syömässä jossakin ravintolassa tai vastaavassa, kun kotona olisi käynyt kaupasta sitten vaan hakemassa ruokaa. Eli päiväraha kattaa näitä lisääntyneitä kustannuksia. No, mitä se päiväraha edellyttäminen sitten sen lisäksi, että ollaan tosiaan tämmöisellä työreissulla, niin jos mennään sitten tänne erityisen työpaikkaan, niin sen pitää olla sitten 15 kilometriä siitä varsinaisesta työpaikasta. Samalla tavalla silloin, kun puhutaan siitä toissijaisesta työpaikasta. Eli 15 kilometriä pitää olla joko sitten työpaikasta tai asunnosta. Eli mistä nyt lähdetäänkin, niin kuinka paljon sitten sieltä tulee matkaa. Mutta sitten sen on oltava myös siitä toisesta 5 kilometriä. Eli jos ajatellaan, että lähdetään vaikka sieltä työpaikalta ja sieltä on 20 kilometriä matkaa, mutta sitten se koti onkin oikeasti vaikka 3 kilometrin päässä siitä, minne mennään, niin silloin ei ole tähän oikeutta. Eli tavallaan sitä katsotaan niin, että jommasta kummasta pitää olla 15 kilometriä, mistä sinne mennään, mutta sieltä toisestakin pitää olla yli 5 kilometriä. Et ei voi tehdä niin, että jos tämä erityinen tai toissijainen työpaikka olisi siinä ihan vaikka kodin vieressä, niin mentäisikin aamulla sinne varsinaiselle työpaikalle, kun tiedettäisiin, että sieltä on pitempi matka, ja tultaisiin sitten siihen ihan kodin lähelle ja saataisiin päivärahaa. Vaan pitää olla tosiaan 15 kilometriä ja 5 kilometriä. No sitten jos tarjolla on ilmainen ruoka, niin että se työnantaja sen maksaa, tai se kuuluu siihen kurssiin esimerkiksi, jos istuu vaikka kursseilla, tai jos siellä työpaikalla, siellä erityisellä tai toissijaisella työpaikalla tarjotaan ruokaa. Tai jos sekin liittyy vaikka siihen matkalipun hintaan, niin silloin se päivärahan enimmäismäärä puolittuu.
Mutta kuitenkin niin, että silloin jos puhutaan kokopäivärahasta, eli ollaan oltu reissussa yli 10 tuntia, niin 2 ruokaa pitää saada ennen kuin puolittuu. Ja sitten jos on osapäiväraha, että ollaan oltu reissussa yli 6 tuntia, niin sitten 1 päiväraha tai 1 ravinto riittää tämän puolittamaan. Ja tämä tosiaan tämä puolittaminen tarkoittaa, että se oikeasti puolitetaan. Että kokopäiväraha pistetään puoliksi, se ei ole sama asia kuin osapäiväraha, vaan puolikas kokopäivärahasta. Ja sitten näistä matkalipuhinnoista ja näistä ruuista pitää muistaa, että hotellin aamupala ei ole tämmöinen ruoka. Että jos hotellissa syö aamupalan, niin se ei ole 1 eikä 2 ruokaa. No enimmäismäärä määräytyy tosiaan sitten aina sen mukaan, että jos on ulkomailla, niin mitä ulkomailla saa. Ja sitten tietysti Suomessa, koko Suomen alueella, että mitä sitten täällä Suomessa reissaa. Ja ne on tosiaan 10 tuntia ja 6 tuntia ne rajat. Että 10 tuntia kun ylittyy, niin saa koko päivärahan, ja 6 tuntia kun ylittyy, niin sitten oikeus osapäivärahaan. Mutta sitten näistä ulkomaanpäivärahoista, niin niistä tosiaan se määräytyy sitten se, että minkä ulkomaan päiväraha on, että missä maassa on silloin, kun se matkavuorokausi ulkomailla siellä päättyy. Eli kun on lähdetty kotoa, missä kohtaa tulee se 24 tuntia tai työpaikalta. Mutta joka tapauksessa 24 tuntia. Mutta sitten joskus voi käydäkin niin, että silloin kun se 24 tuntia tulee täyteen, niin ollaan ilmassa tai merellä. Eikä itse asiassa ihan tarkkaan edes tietä, minkä maan alueella. Ei tarvi ottaa selvää. Koska jos tämä matkavuorokausi päättyy laivalla tai lentokoneessa, niin silloin tämä päiväraha määräytyy sen maan mukaan, sen alueen mukaan. Alue on tärkeää huomata tässä, että esimerkiksi jossain maissa, esimerkiksi Yhdysvalloissa voi olla eri päiväraha, jos tullaan eri alueelle. Ja sama Englannissa on, että Lontoossa esimerkiksi on eri päiväraha kuin muualla. Eli sen maan tai alueen mukaan, että minne se sitten, mistä se on lähtenyt. Eli jos me nyt lähdetään vaikka sitten Ruotsista ja sitten ollaan siellä lentokoneessa, kun se matkavuorokausi päättyy, niin sitten se on se Ruotsin päiväraha. Tai sitten niin, että jos se päättyy siellä niin voidaan katsoa, että minne se saapuu silloin, kun ollaan menossa. Että jos mä olen menossa täältä Suomesta nyt vaikka sitten jonnekin, no jos katsotaan matkavuorokautta, niin ehkä vähän kauemmas kuin Ruotsiin, mutta siinä kohtaa, kun se matkavuorokausi päättyy ja mä oonkin vielä siellä koneessa tai laivassa, niin sitten katsotaan, että mihin se sitten sen jälkeen saapuu, mihin maahan, niin sen päiväraha. Eli aina se, että mistä ollaan lähdetty tai minne ollaan sitten saapumassa, riippuen kumpaan suuntaan matkustetaan. No sitten kun palataan sieltä Suomeen ja sitten se päättyy siinä välissä, niin Suomen palatessa niin voidaan maksaa puolet sen päättyneen matkavuorokauden ulkomaan päivärahasta, jos se työmatka on käytetty aika ylittää viimeisen tämän ulkomaan alueella tai sieltä lähteneessä laivassa tai lentokoneessa päättyneen täyden matkavuorokauden yli 2 tunnilla. Tämä on suora teksti. Se tarkoittaa siis sitä, että kun sieltä on lähdetty sieltä ulkomailta tultu tänne Suomeen. Ja sitten se matkavuorokausi päättyy siellä laivassa tai lentokoneessa. Ja sillä perusteella saadaan sitten siitä matkavuorokaudesta sen maan päiväraha, mistä oltiin lähdössä. Mutta sitten kestääkin vielä. Sehän voi päättyä vaikka siellä ihan alkumatkassa ja on maita, joista se lentokin jo kestää kauan. Mutta sitten voi olla myös niin, että kun se saapuu esimerkiksi Helsinkiin, niin sitten siitä vielä matkustetaan sitten sinne omalle kotipaikkakunnalle. Että ei olla mistään siitä ihan läheltä, että matkustetaan vaikka junalla sitten jonnekin pohjoiseen. Niin silloin tästä ylimenevästä ajasta, eli siitä kun se matkavuorokausi päättyi, ja sitten lasketaan, että kauanko siitä menee aikaa, kun päästään sitten sinne kotiin tai työpaikalle, niin jos se sitten päättyy menee yli 2 tunnilla, niin silloin voidaan maksaa puolet siitä päivärahasta, mikä oli se ulkomaan päiväraha siellä. No sitten jos se ylittyy 10 tuntia, niin silloin syntyy sitten oikeus siihen koko siihen ulkomaan päivärahaa sitten vielä. Ja sitten jos taas on muuten tultu kotimaahan ja sitten alkaa se matkavuorokausi uusi, niin että ollaan täällä Suomessa jo ja päättyykin sitten täällä Suomessa tai ollaan täällä niin kuin se koko matkavuorokausi ollaan Suomessa, että on tultu sinne vaikka sinne Helsingin lentokentälle ja sitten se työmatka on siinä jossain kohtaa päättyy se vuorokausi
ja sitten se työmatka vielä jatkuu siitä, niin sitten saadaan ihan sit loppuosasta aina sitten kotimaan päivärahan sääntöjen mukaan. Eli aina se ulkomaan päiväraha liittyy siihen matkavuorokauteen, minkä alkaessa ei oltu Suomenmaan kamaralla. Tai sitten jos mennään toisinpäin, niin sitten kun sen päättyessä ei olla. Et nämä on sellaisia ehkä pikkasen hankalia kysymyksiä. Sitten jos näitä tulee paljon, niin sitten kannattaa selkeästi itsellä laittaa ylös, milloin oli missäkin, ja sitten sinne palkanlaskijalle ilmoitella niitä tietoja. Tai sitten jos itse laskee palkkoja, niin olla tarkka näiden kanssa. No sitten jos tämä työmatkan kokonaisaika jää sitten alle 10 tuntia, tehdään ulkomaanreissu, mutta ei tulekaan 10 tuntia, niin sitten maksetaan ihan kotimaan päivärahan mukaan. Et jos tästä nyt menee käymään vaikka Virossa tai Ruotsissa tai Norjassakin sieltä pohjoisemmasta, Tanska siinä, niin että sieltä ei tule 10 tuntia, niin sitten saa sen kotimaan päivärahan. No, päiväraha maksetaan palkansaajalle. Nämä on palkansaajan säännöksiä. Näissä kaikissa sanotaan, että työnantaja maksaa työntekijälle. Eli silloin, jos on kommandiittiyhtiö tai osakeyhtiö, avoin yhtiö, silloin voidaan maksaa. Maksetaan ihan sieltä palkkahallinnon kautta sille yrittäjälle, sille omistajalle. Mutta silloin heti, kun elinkeinonharjoittaja, eli kansanomaisesti sanottuna toiminimi, niin siellä hän ei ole työntekijä eikä työnantaja, vaan hän on itse se yritys tavallaan, niin silloin ei voi maksaa päivärahoja. Mutta sitten verotuksessa voidaan tehdä tätä vastaava vähennys siellä veroilmoituksella. Ei kirjata kirjanpitoon, vaan veroilmoituksella tehdään listaus näistä, että mitä on tehty, missä on oltu. Siellä on oma lomakkeen kohta sitä varten. Jos ei mahdu siihen, niin sitten tehdään liite. Ja nämä voi sitten samansuuruisina sitten vähentää siellä. No, elinkeinonharjoittajalle sitten taas ei voi maksaa ateriakorvausta. Kun tuolla puhuttiin ateriakorvauksen maksamisesta, niin siellä se ei onnistu, ei edes niin kuin vähennyksinä. Että hän saa vähentää ne kulut, mitä hänelle syntyy siitä reissusta, mutta ei mitään ateriakorvauksia. No, palkansaajalle ateriakorvauksia voi maksaa, jos ehdot täyttyy. Ja ehdot on sellaiset, että päivärahaa siitä reissusta ei saa maksaa. Että nämä päiväraha kattaa myös tämän ateriakorvauksen. Jos on saanut päivärahaa, niin sitten enää ei voi saada ateriakorvausta. No sitten muuten tämä ateriakorvauksen määrite oli se, että pitää olla sellainen tilanne, että palkansaaja ei voi ruokailla siellä normaalissa tavanomaisella ruokailupaikallaan, eikä sitä ole järjestetty sitten myöskään siellä työnantajan puolesta. Että hänen pitää itse sitten järjestää oma ruokailunsa. No sitten voi saada myös yömatkarahaa. Ja yömatkarahan edellytys taas on se, että se matka on sellainen, että siitä on oikeus päivärahaan. Että jos se on niin lyhyt, ettei ole päivärahaa oikeutta, niin silloin ei kyllä sitten saa matkarahaakaan. Että pitää olla matkasta päivärahan oikeus. Ja ne kaikki matkan pituudet sun muut pitää olla sellaisia. Ja matkavuorokaudesta pitää vähintään 4 tuntia osua tuolle ilta 9 ja aamu 7 väliselle ajalle. Niin sitten voi maksaa yömatkarahan. No, se toinen rajoitus siihen yömatkarahaan on se, että työnantaja ei järjestä palkansaajalle ilmaista majoitusta eikä suorita mitään majoittumiskorvausta tai korvausta siitä makuupaikasta. Eli yömatkaraha on ajateltu niin, että se korvaa sen, kun tämä työntekijä sieltä sitten yöllä matkustaa, tai toki voi ihan omin kustannuksin sitten myös jäädä yöksi, jos ei halua matkustaa. Mutta tämä, että jos työnantaja on järjestänyt sen majoituksen, niin silloin ei yömatkarahaa. Tässä koko ajan on puhuttu oikeudesta, että työnantaja tai palkansaajalla on oikeus saada, ja lakikin puhuu oikeudesta, mutta pitää muistaa, että se on kuitenkin sellainen asia, että se ei ole velvollisuus maksaa. Eli tämä oikeus tarkoittaa sitä, että näillä edellytyksillä on oikeus maksaa verottomasti. Että laki ei missään määrää, että on pakko maksaa. Mutta sitten toki on esimerkiksi TESejä niin, että siellä määritellään, että pitää maksaa. Eli oikeus on vaan se, että saadaan verottomasti. Mutta sitten työnantaja tosiaan voi olla velvoitettu maksamaan, jos on sitten jonkun joko yleissitovan työehtosopimuksen piirissä tai työehtosopimus sitoo sen takia, että on sen kyseisen työnantajayhdistyksen jäsen. Niin silloin siellä työehtosopimuksessa voidaan sanoa, että maksetaan. Mutta lain mukaan ei ole mitään velvoitetta maksaa, mutta jos maksaa yli
niiden määrien, mitä vuosittain julkaistaan, niin se ylimenevä on sitten verotettava tulo. Alle voi maksaa, mutta jos maksaa yli, niin se on verotettava. Ja tässä on sellainen asia sitten, jos kuuluu tällaisen joukkoon, että ei ole pakko maksaa, niin sitten pitää muistaa, että ei voi maksaa päivärahaa tai aterakorvauksia tai muita niin, että maksaa vain sille tyypille, joka omasta mielestä on hyvä tyyppi. Pitää maksaa kaikille aina, jotka tekee sellaisia samanlaisia reissuja. Eli tasapuolisesti pitää kohdella kaikkia. Se on se yksi ihan ehdoton juttu, niin kuin kaikissa muissakin näissä vastaavissa asioissa, että tasapuolisesti pitää kohdella työntekijöitä. No sitten tässä on ne summat. Et päivärahaa tällä hetkellä vuonna 2020 on 43 euroa, ja tosiaan sitten, jos on saanut 2 ateriaa, niin sitten maksetaan tuosta puolet, eli sitten tulee 21,50. No sitten osapäiväraha on 20, eli sitten kun on sen 6 tuntia, kun päivärahaa vaadittiin yli 10 tuntia, mutta osapäivärahan saa sitten joku ollut 6 tuntia reissussa, ja jos on sen yhden ilmaisen aterian saanut, niin sitten saa 10. Ja tämä tosiaan tarkoittaa sitä, että näistä saa vaan jommankumman. Tämä ei mene niin, että kun oli 6 tuntia ollut, niin kilahti tämä 20, ja sitten kun se jatkuu vielä yli 10 tuntia, niin saisi 43, että 63 ei saa. Se on joko niin, että jos se matka kestää sitten yli 6 tuntia, niin saan osapäivärahaa, mutta jos se menee sitten vielä niin pitkälle, että saa yli 10 tuntia, niin sitten saa päivärahaa. Ja ateriakorvaus on tosiaan 2020 vuonna niin 10,75, ja se yömatkaraha oli 14 euroa. Että tämmöiset rajat on ne, mitkä voi maksaa verottomasti, näiden alle voi maksaa vapaasti, mutta jos jossakin työehtosopimuksessa sanotaan esimerkiksi, että maksetaan enemmän, niin se ylimenevä osa on sitten käsiteltävä sitten verotettavana tulona, ja sitten olkaa tarkkoja, ne pitää tulorekisteriinkin sitten ilmoittaa eri lailla, että siellä on näille eri koodit sitten, jos ne menee verolle. Kiitoksia, kun kuuntelitte. Tässä oli nyt sitten näistä verottomista korvauksista päivärahat, osapäivärahat, ateriakorvaukset ja yömatkarahat. Vähän myöhemmin, ihan toisena tiistaina, tulee sitten vielä noista kilometrikorvauksista ja vastaavista. Vähän samaa, että millä tavalla ja millä edellytyksillä on sitten niitä oikeus maksaa sitten verottomasti. Mutta tämä oli nyt tältä osin näistä. Ja tässä tosiaan mun yhteystiedot, että joitakin asiaan liittyviä koulutuksia löytyy tuolta nettisivulta. Ja tosiaan, jos tarvii muuten apua tai jotain, niin sitten voi laittaa sähköpostia tai tavoitella mua tuolta eri sosiaalisen median kanavista, niin sitten katsotaan, että millä tavalla mä voin auttaa. Mutta tässä oli nämä jutut. Hei hei!